Nyt on V5 lähtö. Ja seuraavat lähdöstä. Toinen lähtö on kuitenkin aina selvin, koska siellä on eniten hevosia. Ensimmäinen on Lady Jane ja toinen on Gustav Rantalaiden. Hankkari, tiedänkin, koska hän syntyi vasta viime viikolla. Hyvä vitsi. Ja mitä mieltä olet sinä Simo tästä viidennestä tai kolmannesta hevosesta? Dogsit Danger. No, se on, en mä nyt tiedä, se on kyllä yleensä aika hyvä, mutta nyt sillä on kyllä jalka irti poikki. Mistä se lähtö menee? Se on niin surkee. Pääsin kuskin eteenpäin ja neljäntenä lähdössä on Kopoti Kopoti ja Hipiti Hipiti. Hänen nimensä on kyllä kuullut keskuloidun uudesta hevosesta. Ja viidennessä lähdössä? Viidennessä lähdössä? Mistä on? Pavina lähdössä on pois. Basic Instinct. Hei, tulee meiltä. No, asiaan. No, mitäs tässä on kuudentena lähdössä? Kuudentena lähdössä... Akuankka! Tää on Akuankka, sitten... Ei, se mitäs... on taskukirja. No niin. Ja no, kohta alkaa... Vaan... Noin. Mitä mieltä sinä, Simo, tästä kohta lähdetystä, tai äsken lähdetty tämä, mitäs tämä olikaan, tämä 5226 lähtö. Se oli hyvin mielenkiintoinen, et ollutkin Simo. No, oli se nyt aika, mutta kyllä mä nyt sanoisin, että Toxic Danger ei voita tän. Nyt, voittaa. Nyt tuli lautaus, ja siitä leiritse menee kolmantena. Toxic Danger heti viimeisenä. Toxic Danger, hän kivittää eteenpäin. Hän on ensimmäisenä, mutta hän kaatuu perkeelle. No asialle, Leitsef tulee. Tämä on yhden kierroksen ravinnepäin. Noin siinä hiekkarata roiskuu. Ja Lady Chase ensimmäisenä. Toxic Danger loukkaantui. Hän oli viimeinen. Yeah. Elikkä tässä on lista. Elikkä viiden... Leittilä Kake, moi. Laita kuule pikkasen rahaa, tai ihan pikkasen, mutta mä otin sen 300 000. Mä havisin nyt hevoseen. 300 000! Älä viittiin jätkä! Yhteen horseen! Jaa. No, mulla olisi yksi tehtävä, sä voisit saada semmoset ehkä 100 000. Okei, tuu tänne. Mä en tiedä, 10 000. 100 000, okei. Mä tuun sinne 2 minuutin kuluessa. Okei, moi. Mä
syvällä tyynyy. Bad boys, bad boys, what you gonna do? Rasetilla ei jää nassua. Oot sä turpa?
Can you fly, baby? Tänne. Joo, moi.
se ruokaa? Sekin on kuollut, mutta... Tuota, kannassaan silti raapakalla ton vahditapa. Saat. Kyllä sama se tapa vaikka kaikki, kun hän tapaa sen, joka mä käsken. Tää tyyppi. Joo. No mä tän muista, ei tää mitään tehdä. Niin tota... Okei. Samassa talossa. Tässä? En mä vittu samassa talossa saa tappaa. No,
Sulla ei tarvitse mennä sen asuntoon. Meillä mä luulen, että ei se ole kotona. Sen päämäjät on jossain tuolla kellarissa. Okei. Okay. Mä avaan mieltä kellariin. No mä tiedän, mä luulen, että tätä löytyy. Okei. Okay. Tää.
mitä. Kuinka nyt? Minä asun tässä rakusrakossani. Tätä ei pitää olla. Eikä tätä ilmoituksena. Ai mitä se puhuu? Mä oon toisen asun. Ei siinä, ei ammu. Mä ammu, pysy siinä. Älä ammu. Tänne takaisin. Takaisin mummo. Älä tehdä. Mummo alkaa kyllä ottaa vähän päähän. Se pitää karata. Tää on ihan alkaa. Mä oon vähän paikka. Tää on vähän paskana. Tulee vähän ventapaikka. Joo,
Tuu. Kyllä lähettää. Olisi vähän hauskaa tässä. No, ei ollut luoteja. Hei, onks sä jossain luoteja? Mä oon ollut jotain 10 minuuttia tai juttu. Täytyy kai. Sano sekin poliisille, kun sä syöt. Mutta noin. Olisiko täällä... Täällä on semmoinen pahoinpiteinen tapahtunut. Mä oon ruveta niitä, koska mä oon ollut sen uhri. Pahvilan kuja 17. A7. Joo, se oli törkeä pahoinpito. Tulkaa sitten niin nopeasti, kun pystyt, että ne saadaan kiinni. Raakalat. Thank you.
parin minuutin päästä. Kestää vielä kuollut, mutta montako niitä sitten on? Kuuluu se ehkä poliisin tapaaminen kuuluu heitä mukaan? Ei kuulukaan. Mutta ne ei voi... Piisää se on! Sä huijari, et sä tappanut sitä kyttää. No, mä tapaan sen toisen. Etkä sanonut ne sitten sinä olet siellä otsaan? Tiennyt. Anna nyt ne rahat, mä oon ihan tarpeeksi näin. No en mä anna mitä! Okei, sä saat ne rahat. Okei. No sitten. Anna tänne nyt vaan. Okei. Okay. Ai niin joo. Ha? Tiedä mä poikin, että on tuolla.